No morjesta, se on Jorkki täällä ja tässä videolla olisi tarkoitus käydä tukivarsia läpi. Mitenkä niitä ollaan turattu ja mitä ollaan tehty jne. Että pätkävideo tullaan todellakin olemaan, koska siinä on pätkiä mitä Snappiin Maastori on ottanut ja tallentanut itselleni. Ja tarkoitus varmaan on tehdä 2 osaa senä, kun tässä on niin kaikki on puhelimessa ja minulla ei ole yhtään niinku tietokoneella, että minä teen niinku puhelimellakin nämä videot. Mutta minä en tämä enempiä rupea lötisemään. Siellä on, no, saatte päätellä mitä mieltä ootte, mutta melko huvittavaa jälkeenpäin katsoa, miten sitä on projektia tehnyt. Mutta pitemmittä puhuu, että mennään videolla eteenpäin. Hyvää katseluaikaa sinulle. Kommentoi, tee mitä teet, mutta toivottavasti tykkäät. Nähdään taas. Terve. Arvoppa mitä minä on tekemässä. No, se selvii, minä vähän kamera. Siellä taas poltetta alatukivartta. Toinen alatukivarsi seessoo nyt, että kun siihen on tulossa toinen hela, mutta se on jossain vittu tuossa. Missä se on vittu ehtinyt pari päivää, en vittu mistään löytä. No luovutin. Mä ajattelin, että no alapallon suojakumi tulloo. Laitettua varmaan huomenna siihen kiinni. Ja huomenna. Tänään oli sunnuntai, mutta kuitenkin se tullaan laitettu. Ja sitten hela pitää ehtiä sitten varmaan jostain käytettynä. Se on koko hela niin kuin hävinnyt se kiinnikkeen päivinneen. Se hela on hävinnyt jonnekin. Pitää jostain metästä tässä. Nyt on alapallo tuostakin irrotettu ja se nyt on mennyt ihan kokonaan vaihto. Sitä ei pysty entraamaan. Mutta tuo lähtee tosiaan rillahtaan tuo pusla poikkeen ja hiiottaa ja maalatta ja sitten taas siirrytään toisiin osiin ja sitten olisi melkein niin lähteä joku päivä puolukkaan tienaamaan puslarahoja. Kun ei tässä hirveästi ylimääräistä silleen niinku oo, kun on kaikki mahdolliset maksettavana. Mutta minä jatkan lauantai-rillalla ryypätkeityä minun eestä. Nähdään taas vähän fiksummassa merkeissä. Mutta palaillaan. Heippa! Unohdin veen mukaan, niin pitäisi sitten kokeilla tääkö se tämä alatukivarsi niinku jähyyttä. Kyllä tää on niinku lämmin on vuolla, mutta totta kai kotiin näin kummana vielä laittaa. Jooset on tuolla jäähtymässä täällä. Apen hie. Siinä ne jäähtyy sitä ajoviivasta. En kehto kun pelottaa, että ne niin karkastuu tai niin edespäin. Niin ne veessä ruppee lillottamaan. Jäähtyy ne tussakin. Mutta näillä mennään. Oi, vähän aikaa. Kuravettä. Esterin perseestä. Eräjorma puilta. Ei ole enää pikku proju puilta. Tää on putikki puilta, vaan eräjorma puilta. Tähän limboa hakkas. If I snap my fingers, you forget that you were ever gay. I was never gay. Exactly. Wait, no, stop. Yes. No, stop. You can't. I was never gay. Okay. No, I was never gay. Sure. You can't just state something and snap your fingers and then be like, I was never gay. If you say so. Inkeestä on hommattu tiskiharja, fairia, hiottu alatukivarsi. Et mennään. Menneet siihen pisteeseen, että ei kun vaan ravistelun purkkia maalle niskaan.